Morjes, morjes. Tervetuloa taas tänne tallille. Tulee semmoinen lyhyt Volvo-projektin aloituspläjäys. Mä ajattelin, että nyt mä aloitan niin, että mä nostan auton pukkien päälle ja otan toin etukelkan tuolta kokonaan pois kokonaisena, niin katsotaan, että mitä sen kanssa sitten ruvetaan tekemään. Etupalkki on täällä rungossa kiinni, niin muistaakseni neljällä tuollaisella isommalla pultilla tuolla ja sitten tuolla näkyy tuo etumäinen, toinen tuolla takana, niin mä koitan nyt ruveta tosta, hain sopivan hylsyn, niin mä rupeen tosta raksuttelemaan auki. No niin, katsotaan miten nää lähtee. Tää ei ollut edes piukassa. En oo välttämättä kuulkaa kiristänyt kunnolla tätä palkkia. Sitä eka auki. Mut niin kuin huomaatte, niin aika helposti lähtee, kun nää on... Mä silloin joskus tosiaan niin 20 vuotta sitten, niin tätä vähän laitoin, niin tää pultti lähti hyvin. Tästä toinen. Rengaskin pyörii kohtuu hyvin. Vähän se ottaa tuolta jostain pikkusen rahnaa kiinni, mutta ei pahasti. Ja täällä on täällä on itse asiassa noin jarru satulat, niin on tuolla paikallaan, mutta kyllä mä ne ajattelin vaihtaa noihin, mitkä mä huolsin. Tää toinen vielä. Täytyy tarkistaa, että mulla on toi tulkki tuolla, ettei se repsahda tuolta alas. Joo, tulkki on. Ei olisi kiva, jos toi tulisi päälle tuolla toi palkki. Otas. Olikohan tää yhtään piukemmassa? No. Taas. Jatkovarsi pois välistä. No ei tääkään ollut piukassa. Tää on tosiaan mun ensimmäinen harrasteauto. Mä en tiedä, onko mä missään videoissa kertonut, oli mulla toki ennen tätä, niin mä sain isäni puhuttua ympäri, niin ostettiin mulle sinne Amazon Volvo, mitä mulla oli tarkoitus ruveta laittaa, mutta se oli oikeesti, se oli todella läpi, se oli aivan läpi mätä pakkelilla korjattu, niin ei siitä tullut mitään. Kyllä mä yritin, mutta se oli ihan tuhon tuomittu. Mut hei, mä otan vielä toisen puolen, niin otetaan sitten palkki irti. Yes. Palkki lähti sieltä jo hienosti, mutta nyt mun täytyy varmaan ottaa noin renkaat tosta irti, niin sitten mä saan sen paljon fiksummin tohon telineille, niin palataanpa kohta, kun mä saan noin renkaat tosta palkista irti, niin sit rupee homma taas edistyy. Thank you.
Nyt mä sain palkin pois, se tuli sieltä hyvin. Se on kyllä heti, kun sitä on pikkusen laitettu, niin se on huomattavasti helpompi saada sieltä pois. Pultit oli riittävän löysällä ja ei mikään katkennut mihinkään, niin ihan loistava juttu. Tämä on, niin kuin tuosta pintapuolisesti katsottiinkin, tämä on itse asiassa aika hyvässä kunnossa, että vähän täytyy vetästä jollakin vaikka kulmahiomokoneeseen, mutta täytyy semmoinen, miksi tämä nyt sanotaan, teräsharja, laikka tai semmoinen päähankkia, niin saa vetästä sitä puhtaaksi. Toki mä puraan nämä nyt osiin, että siinä on sitten varmaan seuraavaan videoon vähän matskuu, katsotaan sitten, että mä puran sen osiin, ja sitten mun täytyy ruveta tilailemaan näitä puslia, että mä vaihdan nyt nämä kaikki tonne, ja todennäköisesti jouset, paitsi että, olikohan mulla tossa nyt uudet etujouset tossa 145, mä tarvitsen saada siitä. Takajouset onkin muistaakseni vähän erilaiset, mutta ainakin etujouset varmaan saan siitä. Ja 145 oli säädettävät etuiskarit, niin varmaan nekin laitetaan tähän ainakin toistaiseksi. Sitten ehkä vaihdetaan nämä kesket. Niin kuin huomaatte, niin on pikkusen mennyt ruosteeseen noi levyt, mutta mä olen nämä ehkä saattanut vaihtaa jossain vaiheessa, kun näissä ei ole mitään kulumaa. Täytyy vähän katsoa tuolta sitten tarkemmin, että minkälaiset palat, koska nämä palatkin näyttää ihan aika terhakkaan oloselta nämä palatkin, niin nekin on varmaan ihan hyvässä kunnossa. Mutta hei, sitten kurkataan vielä tuonne auton alle. Alkaa nimittäin asiat palautua tässä. Se on jännä, miten muistaa vanhojakin juttuja. Niin täällä oli muistaakseni oli pientä ruosteongelmaa täällä etupalkin alla. Ja tänne mä olen näköjään lähinnä tälle puolelle niin vetänyt vaan maalia, mutta tossa on pieni reikä, niin mä luulen, että mun täytyy tänne tehdä pieni paikka, ei suuren suuri, mutta pieni, koska mennään skurkkaa toi toinen puoli vielä. Olen sinne nimittäin tehnyt vähän isomman paikan. Muistin sen saman tien, kun sain toin palkin pois, eli tosta näkyy saumat ja sitten se menee tänne alas, niin tossa on, näkyy saumaa, niin tänne mä oon tehnyt vastaavanlaisen, että se on ruostunut toi palkki tuolta, siis tämä runkopalkki on ruostunut tuolta aikanaan sitten toin etupalkin alta. Jep, seuraavaa video varten, niin mun täytyykin vähän siivoilla täältä, mä mahdun tekemään, mulla on täällä edelleen, niin kaikki projektit levällään, sevyyn ottaa, on edelleen toi uusi laturi todennäköisesti tuolla paketissa, availlaan se jossakin videossa. Tuolla on edelleen purettuna toi kompressori ja se tulee kuntoon, ainakin mä yritän. Ja Saabin osalta niin mä oottelen, että koska Hariselle sopii, niin mä käyn sitten Saabin viemässä. Jos ei tää epidemiahomma tästä nyt taas räjähdä käsiin, niin käytän sitä sitten siellä Toijolassa, mutta voi olla, että se ottaa nyt vähän takapakkia. Mä jään tänne siivoilemaan, niin ei muuta kuin muista pistää peukkua ja sitten kommenttia tonne alakertaan. Ja jos et ole laittanut kanavaa tilaukseen, niin paina sitä tilausnappia ja sitten muista pistää kello päälle, tiedät milloin videoita tulee. Mutta ei mitään, me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!